Kapteenina Toni Järvinen, joka aikoinaan jo 2000-luvun puolella voitti Pistepörssiäkin tuolla ykköstivarissa ja on myöskin Loiskeessa aikoinaan. Ja Jussi Kailajärvi. Niemisen syöttö epäonnistuu, mutta saa kuitenkin pallonpostissa pallon näppeihinsä. Jälleen haetaan pitkällä. Nyt on Peijukalla paikka ja siitä tulee ottelu avausmaali. Ville Halme avaa maalitilinsä liigassa. Nopea vastahyökkäys. Hyökkäys päin erikoistilanteen. Siinä oli ennakkoon mainittua taistelutahtoa, mitä Rastoderilta on kerrottu löytyvän. Nieminen kuitenkin kestää vielä. Ahonen Pirttiölle. Pirttiö ja veto menee maaliin! Siinä oikeastaan Ahonen toimi kentällisen kapellimestarina ja määräsi kaikki pelaajat suorittamaan varmasti niin kuin on harjoitella. Aputsaalilta Grönholm ei pääse sieltä Lindrumista ohi. Rautiainen lähtee haastamaan Järvistä, pääsekin ohi, kokeilee ja vetää maali. Siinä tuli Aatu Niemiseltä ottelu tähän mennessä ensimmäinen tai ainoa virhe ja se kostautuu saman tien tulostaululta Markun Rautiaiselta. Akaputsilla huomattavasti enemmän kuin ensimmäisellä puolella. Laitetaan Lingman pelaa Pirttiölle, jolla nyt tilaa vetää ja hakee sieltä takatolpalta Aamel Rastoderin, joka painaa ensimmäisen liigamaalinsa. Tilanne 3-1. Siinä Pirkkala hieman ote. Haone löytää Grönholmin, löytää Grönholmin syöttöpaikkaa. Ei löydä jääseen kain peilopelaajan. Halme saa pelattua Strömberille, joka pistää Laineen purjoitta tilanteeksi 3-2. Siinä herpaantuu puoleen väliin sallitusta vastaan, lähtee kuitenkin hipsimään eteenpäin, mutta Nyström sijoittaa sieltä hallitusti oikeaan alanurkkaan pallon pitseihin ja tilanteeksi. Hieman on staattista tuo PJK ylivoimapelaaminen. Ei oikein saada luotua niin edes vetopaikkoja. Sieltähän se veto tietysti heti sitten tulee. Kotijoukkue lukenut nyt Grönholm ryövää pallon ja antaa vielä epäitsekkäästi Milojevicille, joka paukauttaa 5-2. Uskoisin, että kotijoukkue